tultiin bowleikille lunchille. Ollaan menossa Columbia Icefieldille ehkä, katsotaan kuinka pitkälle jaksetaan. Mennään Jasperiin. Niin. Olisin voinut sen sinisen pyykkien ottaa. Mennäänkö tänne oikealle vai vasemmalle? Tää, mennään tänne. Tossa on hyvä varjo mulle. Mennään tässä. Okei. Okay. Niin, olisiko noin tulla tähän? Ja varovasti mulle jo takki. Lähetäänkö vaan tästä takaisin vai? Niin. No, tai mennään tietysti. No kello on jo 3.
Look at me, I'm goofy with both guys and getting off. You're beautiful, fancy highway 11. Miten tuonne voi lähteä, kun siellä on enemmän? Kun kuuntelee, että